No niin, hyvää perjantaita kaikille ja tervetuloa seuraamaan Asunnot Live-lähetystä. Minä olen Markku Mutanen ja minä välitän. Hei, mä ajattelin tänään puhua varallisuudesta ja jutellaan yhdessä vähän siitä, että mitä se varallisuus on ja mitä varallisuus tarkoittaa sulle. Hei, ootko sä rikas? Mä saan vastata tähän kysymykseen aika paljon ja kyllä mä vastaan, että mä oon rikas. Mutta mitä se varallisuus on? En ole euromiljonääri millään lailla tai väitä olevani rahallisesti varakas. Mutta mitä sulle varallisuus merkitsee? Tässä Iiva Puopulolta, mitä arvostan ajattelijana hyvin paljon, niin mielenkiintoinen postaus. Ja tosiaan viime vuoden Credit Suissein reporttiin pohjautuen, niin me suomalaiset tosiaan niin vauraudessa ollaan hyvin täällä Itäblokin kanssa yhtä vauraita. Selkeästi Ruotsiin jäljessä ja sitten Espanja ja Italia sitten löytyy tuolta, mitkä on selkeästi meitä enemmän edellä siinä, että miten vauraita aikuiset ihmiset on. Ja nyt jos olette lukenut iltapäivälehtiä viime aikoina, niin siellähän hehkutetaan sitä, että Suomi saa muun muassa EU:n elpymisrahastosta vähemmän rahaa, koska Suomen taloudella menee niin hyvin. Tiedättekö te, miksi Suomen taloudella menee niin hyvin? Sinä ja minä, me ollaan aika persaukisia sitten loppujen lopuksi. Jos me lähdetään vertailemaan meidän kollegoihin sitten rajan toisella puolella Ruotsissa, puhumattakaan sitten, kun lähdetään menemään tänne Etelä-Euroopan maihin, niin siellä taas sitten ihmiset on hyvin paljon varakkaampia kuin se valtio. Mutta tämmöinen lyhyt avaus tämän päivän Asunnot Liveen, ja mä mielellään kuulisin vähän teiltä kommenttia, mitä se vauraus on, ja mitä se varallisuus on, ja mitä se merkitsee sulle. Omalta taustaltani niin aika lailla oikeistolaista politiikkaa kannatan, ja yllättäen kun provisiopalkkaista työtä teen, niin taas sitten vastaavasta talouspolitiikkaa, missä suosittaisiin sitä, että valtio nyt ei olisi verottamassa sitten ihan jokaista ropoa, koska se, että tätä työtäkin kun tekee, niin tässä pitää aika paljon siihen työhön itse investoida ja sitä kautta sitten rakentaa sitä omaa bisnestä eteenpäin. Kiitti Eevarthan seuraamisesta, ottakaahan muutkin seurantaa ja jutellaan tänään vauraudesta. Asunnot Live siis mun oma ajankohtaisohjelma. Päivittäin arkipäivisin, tämmönen rajaus tai mun työpäivisin, mitkä käytännössä nyt sitten on 5 päivää viikossa ja sunnuntaisin on Asunnot Liveä pitänyt aina tuolta näytöltä, jos aikaa jää siellä. Ja muuten sitten aina arkipäivisin niin Asunnot Live. Toho poika, päivää. Ja mä oon siis Markku Mutanen ja minä välitän, eli myyn asuntoja Helsingissä ja kyllä sitä välillä tulee sitten vieraissa käytyä näin Vantaalla ja Espoossa, mutta jos tarkemmin pistetään se mun nuppineula johonkin, niin mä asun täällä Puistolassa ja sitten Myllypuro on semmoinen mun farmialue ja tähän Myllypuron ja Puistolan väliin ja ympäristöön, niin tähän aika monta asuntoa mahtuu ja jos olet harkinnut sitä sun asuntosi myyntiä, niin ole yhteydessä. Mä kerron sulle ainakin, mitä se kannattaa myydä, että sä saat siitä parhaan rahaa ja siitä mä mielellään puhun täällä. Ja tänään tuli taas muutamille itsemyyjille soiteltua, eli mitä tämä Asunnot Live on, niin mä haluan myös auttaa ihmisiä ja auttaa asuntoja itsemyyjiä. Eli jos sä päätät myydä sen asuntosi itse, täältä sä saat hyviä vinkkejä siihen asunnon myyntiin. Ja sitten mulla on vielä erikoistarjous, eli mä kuvaan siis omista kohteista videoita ja julkaisen niitä yllättäen täällä somessa silleen, että mä saan lisää näkyvyyttä toki itselleni myös näille kohteille. Ja sitten olen luvannut, että mä teen vähintään yhden videon viikossa itsemyyjille täysin ilmaiseksi, ei sido mihinkään, ei maksa mitään. Kuvaan sun kohteesta lyhyen asuntoesittelyn ja julkaisen sen omiin kanaviin. Mulla on kanavia sosiaalisessa mediassa, mulla on 20 000 seuraajaa ja sit mä lähetän mun uutiskirjettä kerran kuukaudessa semmoiselle 20 000, mitkä nyt on jollain lailla Suomessa olevia ihmisiä, mitkä on asuntoihin sijoittanut tai asuntoista ollut kiinnostuneita. Hei, sori, mä pyrin vastailemaan vähän enemmän kysymyksiin nyt, oli tämmönen lyhyt monologi tähän väliin. Miikka, joo, varallisuuteen, niin olisi ihan kiva, että ei kaupassa tarvitsisi miettiä, mitä sinne koriin laittaa. No joo, laadukkaista
laadukkaita ostoksia kannattaa tehdä aina. Toki sitten kaikki luksustuotteet ja muut on ehkä mun mielestä vähän erikseen, ja niissä on ehkä ihan hyvä, että jokainen vähän mietitään, että mitä sinne kannattaa laittaa. Mutta jos noin niin kuin tavallisesta ruuasta puhutaan, niin sanotaan se, että meidän on ainakin ruokaa, niin mulle on ollut tärkeä asia, niin kuin tiedätte, noin mun lounaat, että kaikille meillä olisi rahaa siihen laadukkaaseen ruokaan. Eikä nyt puhuta välttämättä mistään sisäfileistä, mutta siitä, että ei tarvitse pelkkää vehnävelliä syödä. Hei Miikka Severi, kiitti seuraamisesta. San Favblondi, mitä mies, no mitäs tässä? Tämmönen lounastauko itsellä, ja tänään lounaana tein itse tommosen kaalisalaatin. Näkyykö tää? Ei näy oikein. No nyt näkyy. Kaalisalaatin, ja sitten tässä on suomalaista naudan sisäpaisti. Eilen paisteltiin lehtipihvejä, ja ai että, tämmöiset pikkupalat lehtipihvistä nyt kaalisalaatin kanssa. Missä on Helsingin halvin neliöhinta? Jaakko Mäki Kontula Tapuli, niin siitä se löytyy. Miten saa hyvin säästettyä rahaa? No mä en oikein rahan säästämiseen, mä tuossa äsken annoinkin vinkin. Mä en ole ikinä puhunut oikein rahan säästämisen puolesta. Mä olen enemmänkin puhunut siitä, että meillä Suomessa on vähän se ongelma. Meillä on 75 miljardia euroa, mitkä vaan makaa pankkitileillä. Ja nyt kun inflaatio jyllää tätä vauhtia, niin jos me puhutaan 10, mä otan tarkoituksella kärjistävän 10% inflaation, ja jos se lähtee jauhamaan, niin se, että meidän suomalaisilla on 75 miljardia euroa meidän pankkitileillä pelkästään, niin se tarkoittaa, että suomalaisten varallisuudesta, mistä tänään puhutaan, niin sulaa 7,5 miljardia vuodessa pois. Sen takia mä en suosittele säästämään pankkitileille. Toho poika, laitoit sä koodi IG:ssä? Mulla on vähän nimimerkit aina välillä sekasi. Täytyy käydä kattoo, mutta en mä kyllä kenenkään koodeja säikähdä. Tuohon Makkosen kysymykseen rahan säästämiseen, niin mä ehkä semmoisen niin rahan säästämiseen mun paras vinkki on tämmöinen, no nää on näitä klassisia, mutta se, että köyhän ei kannata ostaa halpaa. Se on semmoinen, minkä mä antaisin vinkkinä tuohon rahan säästämiseen, eli ostaa laadukasta ruokaa. Jauhelihaa mun mielestä yksi hyvä esimerkki, että jauheliha taitaa tällä hetkellä maksaa semmoisen 15 euroa kilo tuossa Alepas, jos meitä ostaa pikkupaketin. Ja Tukusta kävi itse hakemaan sitten suomalaiset sisäpaistia kokonaisena. Ja tässä ei ole jänteitä, tämä on aika herkullisia pikkupaloja tähän salaattisekaan. Jake Snake, kiitti seuraamisesta. Ottakaa tosiaan seurantaa. Tämä on Asunnot Live, ja tänään puhutaan vähän tuosta varallisuudesta, ja tuoreimman Swiss Credit, eli sveitsiläisen suuren rahalaitoksen raportin mukaan, niin varallisuudessa tullaan tuossa Itä-Euroopan hyvänä kärkimaana. Ja asunnoista kun puhutaan, niin asunnothan on tärkeä osa suomalaisten varallisuutta. Meillä on pikkasen rahaa pankissa, ja pikkasen ollaan saatu niitä asuntolainoja lyhennettyä. Siinä käytännössä on niin kuin suomalaisten varallisuus kiinni. Ja mä oon tässä nyt muutamia TikTokkeja jo jakanutkin siitä, että miten tätä asuntomarkkinaa mun mielestä pitäisi vilkastuttaa, jotta meidän kaikkien suomalaisten varallisuus nousisi. Ja se, että me suomalaiset ollaan vauraampia, voidaan paremmin, niin se luo sitä hyvinvointia. Ja nyt jos sodasta puhutaan, niin se myös luo sitä turvallisuutta puolustautua erilaisiin ulkoisiin uhkiin varten. Vani laittaa hyvää kysymystä, onko olemassa laadukasta jauhelihaa. No joo, onhan niitä laadukkaitakin jauhelihoja, mutta mä jossain vaiheessa tuli tehtyä itsekin, mulla on lihamylly, niin itse noita jauhelihoja. Hei Monni Matilda, kiitti. Nämä paidat, Monni Matilda on taas nostanut rimaa, mutta hei, tämä on niinku tärkeä juttu, että heittäkää vaan kommentteja, ja niin kuin noilla selostajillakin, niin mitä nyt Juhani Tammista miettii, tuttu kaveri, niin niillähän ne takit meni sitten, kun iltapäivälähdet alkoi kirjoittamaan, niin lähti aikamoiselle rallille, mutta katsotaan
millaisen takin sitä sitten itse saa, tai millaisen paidan seuraavalla kertaa, mutta kyllä mun pitää Monni Matildaa yrittää miellyttää, kun sieltä on kerrankin tullut positiivisia kommentteja. Hei, sano San Blondi Fajalle terveisiin sijoittaa asuntoihin. Mulla on pari hyvää asuntoa myynnissäkin. Taustasta Polestar, niin tänään puhutaan varallisuudesta. Tämä on Ivan Puopolon avaus siis Espanjassa, jossa aloitetaan suomalaisten veronmaksajien tukemana nelipäiväinen työviikko. Keskimääräinen aikuisten varallisuus on 60 000 enemmän kuin Suomessa. Eli se, että suomalaiset tukee Espanjaa, niin tämä on hyvin mielenkiintoinen. Ja siis Suomessa päivälehdet hehkuttaa joka päivä sitä, että kuinka Suomi on vauras maa. Tiedättekö te, miksi Suomi on vauras maa? Suomi on vauras maa sen takia, että Suomessa ihmiset on köyhiä ja ne on verotettu jo aika loppuun. Me ollaan tuolla vauraudessa Itäblokin niin kuin tasolla. Ja tämä on niin kuin mun mielestä tässä nyt se asian ydin, mikä pitäisi ymmärtää nytkin, kun asuntomarkkinaa tässä tai asuntomarkkinasta puhutaan. Ja puhutaan, että korot nousee ja sisiliskot syö meidät kaikki. Niin miettiä niitä keinoja, miten me voitaisiin myös Suomen kansalaisia auttaa vaurastumaan tai antaa vaurastua enemmänkin. Nyt politiikkahan on sitä, että veroja koko ajan kiristetään, samaan aikaan kuluttajahinnat nousee, energiahinta nousee, niin tämä kehitys ei ole kovin hyvä. Ja pitää ymmärtää, että me ollaan tälläkin hetkellä yksi Euroopan köyhimmistä maista, kun tarkastellaan kansalaisten varallisuutta. Siis lyhennettynä se tarkoittaa sitä, että täällä ei ole verotettavaa. Että jos kansalaiset on tosi vauraita, niin kansalaisiahan pystytään verottamaan enemmän ja sitä kautta vaurastuttamaan myös maata. Tämähän kulkee niin kuin käsi kädessä. Mutta sitten, jos maa on köyhä, niin kuin Suomi selkeästi tästä tilastosta näette, me ollaan tuossa Itäblokin, Latvian ja Puolan ja näiden maiden tasolla, niin mä en ymmärrä, miten me voidaan olla jatkuvasti sitten tukemassa muita maita ja tukemassa muun muassa Espanjaa, missä alkaa nelipäiväisen työviikon kokeilu. Sanfa Blondi laittaa, ostettiin just uusi vuokrakämppä Turun jokirannasta, on 3 makuuhuonetta, keittiö, olohuone, vessa. Hienoa, vaikka mä en uskalla turkulaisvitsejä kertoa, meidän firma omistaja asuu Turussa, mutta onhan se Turku ihan mukava paikka, eikö se ole? Joo, siis ei mansikkapylly, niin ihmisiin sattuu virheitä, jos ulosottoon jotain pääsee menee, älkää päästäkö ulosottoon tietenkään mitään, jos mahdollista on, mutta sitten töitä tekemällä niistäkin asioista pääsee yli, eli ei muuta kuin töihin vaan ja tsemppiä, kyllä ne toi 15 000 tulee maksettua suhteellisen nopeastikin. Mutta hei, vauraudesta ja varallisuudesta, niin mitä teille vauraus tai varallisuus merkitsee? Mä mielellään kuulisin teiltäkin siitä kommentteja. Mä oon itse kertonut, että mä oon rikas, mutta en ole euromääräisesti rikas tai väitä olevani hirveän hyvätuloinen. Mutta sitten taas se, että millaista elämä Suomessa on. Mä vähän pehmennän tätä. Mulla oli aika kriittinen kanta tuossa aluksi siihen, että Suomessa tosiaan ihmiset on köyhiä ja valtiolla menee hyvin. No, valtiolla menee hyvin, kun ihmisiä verotetaan mun mielestä täysin liikaa. Todisteen tarkastaja, terve, terve. Teetkö tätä liveä firman edustajana? No, huoneistoketjulla mä siis oon töissä. Tää on mun henkilökohtainen kanava ja markkumutonen.com on mun brändi, millä mä taas asuntoja välitän. Mut siis sikäli firman edustajanakin myös, että tosiaan huoneistoketjulla oon töissä. Ja jos kerron niin kuin kiinteistövälittämiseen liittyvistä asioista, niin aina sitten siellä tulee firman asiatkin toki esille. Ja puhutaan niissä. Ai vitsi, tässä kerrostalossa just julkisivun remppa joutuu herään joka aamu 7 hirveeseen poraamiseen. No Sunflower Roundi tsemppii. Mansikkapylly laittaa. Mulle riittäisi se, että voi käydä salilla syödä mitä haluaa ja käydä vaikka festareilla ilman, että tarvii säästää. No joo, siinä kaikilla meillä on elämässä eri määreitä
nimenomaan, että mitkä on meille tärkeitä asioita. Onko sijoitusasuntojen pyörittäminen mun mielestä kannattavaa vai joku bitcoin-juttu? Inkliini kysyy, no hyvä kysymys, tähän voi vastata monella lailla ja vastaakin kysymykseen sitten omaan tyyliini aika pitkään. Eli ensinnäkin bitcoineista, niin pidän bitcoineja uhkapelinä, eli ihan yhtä lailla kuin joku mainostaisi kasinoa, niin vastaavasti sitten bitcoin-ihmiset, niin vähän varovaisuutta siitä, kun markkinoidaan nuorille sijoitustuotteena bitcoineja, ne ei ole sijoitustuote, ne on uhkapeliä. En pidä sinällään bitcoinia huijauksena, mutta kaikki arvo perustuu oletuksiin ja sitten loppujen lopuksi kasino voittaa. Mutta sitten taas, jos asuntoihin sijoittamista pidetään, niin vastaavasti toki myönnetään, että siis asuntojen niin kun, varsinkin niin kun nopeat voitot, ne perustuu siihen, että arvo nousee markkinaa nopeammin ja sitä kautta se perustuu myös asunnoissa jonkun verran niiden arvo-oletuksiin, mutta huomattavasti vähemmän kuin taas bitcoin-puolella. Et kiviseinillä on aina joku arvo. Mikä on mun asunnon arvo? Tämä on aika vaikea, mutta voitte hei arvioida, heittäkää jotain. Tämä on siis Puistolasta, mä en omaa asuntoani muuten ala arvioimaan. Puistolasta omakotitalo, oma tontti ja tässä on 200 neliöä suurin piirtein tilaa. Onko ajatellut lähteä politiikkaan? No, mä olin siis kunnallisvaaleissa ja en ole lähes eduskuntavaaleihin. Sanotaan, että mulla on niin erilaisia kantoja. Mun mielestä esimerkiksi palkan kannalta niin ei kannata lähteä eduskuntaa töihin. Mä en ymmärrä, miksi jotkut vouhottaa siitä, että kansanedustajien palkkoja pitäisi leikata. Se johtaa pikkuhiljaa siihen, että kansanedustajina on vaan seiskan luomia superjulkiksi, mitkä sitten hoitaa vaan asioita näin, että suomalaiset sitten loppujen lopuksi menettää kaiken omaisuutensa. Ja niin, sitten meillä ei enää ole Suomessa mitään verotettavaa. Että kyllä, niin, jos lähtisin politiikkaan, niin ensimmäiseksi pitäisi kansanedustajien palkkoja nostaa. Kiitti Rollin videon jakamisesta. Inkliini laittaa, että mä haluaisin, että pystyisi perheen kanssa matkustamaan kerta pari vuoteen. No, se on hyvä, ja siis matkustaminen semmoinen mun mielestä tosi tuettava asia. Et me käytiin halppisreissulla tuossa Lontoossa, otettiin halvimmat matkat, mitkä löytyi Ryanairilta, ja lähdettiin pitkästä aikaa koko perhe käymään Lontoossa. Ja kyllä ne koko reissun ehkä paras anti oli se, että poitsut ymmärsivät, että oi vitsi, tätä englantia pitää alkaa opettelemaan. Mulla on siis kolme poikaa, mistä kaksi on tuommoisia ala-asteikäisiä, ja vähän ne toisten kielten opettelu on ollut vähän semmoista pakkopullaa, mutta oli jotenkin mukava tuon Lontoon reissun jälkeen, kun jätkät on yrittänyt keskenään puhua englantia, niin ai että on niinku semmoisia pieniä onnistumisen elämyksiä välillä näin iskänäkin. Keharipoliisi kysyy mielipide siitä, että asuntomarkkinat romahtaa. No mä en usko, eikä romahduksen merkkejä ei ole ilmassa. Edelleenkin niin pidän oman kantani siitä, ja mistä olen puhunut, että mitä nyt asuntomarkkinalla tällä hetkellä tapahtuu. Niin 2020-2021 niin oli todella kuumia vuosia, ja niin kuin tuossa vähän alustinkin, niin asuntojen hintoihin saattoi mennä jonkun verran ilmaakin, koska asuntoja myytiin todella paljon ja asunnoilla riitti ostajia. Ja silloin, jos maksettiin tai maksoit ylihintaa asunnosta, niin nyt et välttämättä saa omia pois. Et sanotaan, niin siellä on tietyissä asunnoissa näkee, että siellä on semmoinen 10% ilmoissa liikaa hintaa ja sitä puhalletaan nyt pois. Mutta hei, jos sä oot ostanut sun asunnon Helsingistä 5 vuotta sitten, ei mitään hätää, sä pystyt sen myymään nytten tai syksyllä, niin ihan varmasti voitolla. Ja tää on ehkä aika hyvin, vahingossa tuli kiteytettyä tää niinku vastaus tuossa edellinen kysyä, että onko asuntosijoittaminen ja bitcoin-sijoittaminen, niin onko niillä yhtäläisyyksiä. Niin joo, toki oletukset ja se, että oletetaan, että asuntomarkkina, asuntojen hinnat nousee loputtomasti, niin se nostaa hintoja niinku yli sen markkinahinnan. Mutta sitten asuntoihin sijoitettaessa niin pitkässä juoksussa niin aina tullaan tienaamaan.
Että otetaan äärimmäisiä esimerkkejä nyt sitten vaikka Saksasta sodan jälkeen, niin Berliinin pääkatu on kuulemma, tämä on tämmöinen asuntosijoittajien huhu, niin vaihtanut omistajaani salkullisella saippua. Sillä on ostettu Berliinistä siis kuulemma kokonainen iso katu asuntoineen, mitkä oli siis silloin pommitettu. Niin tähän niin kuin äärimmäisenä esimerkkinä, että sillä asunnolla on aina arvo, ja sitten pitkässä juoksussa niin se asuntojen arvot tulee nousemaan. Haluaisitko sijoittaa koko omaisuutesi Lunaan? No, Luna on ilmeisesti kryptovaluutta, sen verran mä oon sitä siistipitukkaista kaveria sieltä Espanjan aurinkorannikolta seurannut, että tiedän, että mikä on Luna, mutta se on tosiaan uhkapelejä, ja uhkapeleihin en missään nimessä sijoittaisi koko omaisuuttani. Moro vaan, Rolli. V. Ville, kiitti seuraamisesta. Ottakaahan muutkin kanavaa seurantaa. Jihu juhu opaa laittaa. Varallisuus on helppo hyvinvoinnin ylläpito, mahdollisuuksien hyödyntäminen, vapautta. Aika hyviä pointteja mun mielestä. Toi on nimenomaan mun mielestä sitä mitä miten mäkin näen, että mitä varallisuus on. Jotenkin mä vaan itse tykkään mistään helposta. Aina helppo on vähän semmoinen, mikä itsellä tietyllä tavalla kalskahtaa negatiivisesti. Mutta sitten nämä nimenomaan, että mahdollisuuksien hyödyttäminen, se, että on niinku mahdollisuuksia. Että se, jos nyt omaa työtä ajattelee asuntomyyjänä, niin ei tämä helppoa ole. Ja siis töitä joutuu tekemään tosi paljon. Mutta sitten taas toisinpäin, että töitä tekemällä ja alkamalla myymään asuntoja, niin pystyy itsensä ja perheensä elättämään, niin mun mielestä se on nimenomaan varallisuutta. Ja sitten mahdollisuus tehdä tekemällä enemmän töitä, niin tienata enemmän. 450 000 tuli täällä. Niin siis onko tämä asunnon hintoja? Tämä Puistolan asunnon hintaa ilmeisesti arvataan. No, Artsijutilla mä melkein 500 tonnilla saattaisin jopa myydä, sanotaan nyt vaikka näin, mutta tosiaan ei olla muuttamassa. Voisin sanoa mun faijalle, että rupeaa seuraa sua täällä TikTokissa, kun sitä kiinnostaa sijoittaminen. Hei, Sunflam Blondi, kiitos. Tää on siis, mut kysytään paljon, että miksi mä täällä TikTokissa teen, että tämähän on pelkästään lasten kanava, mutta mä tiedän, että täällä paljon lapset kertoo aikuisille, ja sitten mä tiedän myös, että sitten kun se lapsi kertoo, mulla on siis 3 lasta itselläni, se lapsi kertoo sille aikuiselle, että hei, mä seuraan sitä, no lakko on meillä sellainen, niin kyllä mä käyn katsoa, että kuka helvetin lakko se on, ketä mun lapset seuraa, terveisiin vaan sinne lakolle. Ja tämähän on se myös, mikä niinku TikTokin strategiassa, minkä takia TikTokki on kasvanut niin paljon, niin se on pitkälti kasvanut sen takia, että on otettu ne lapset sieltä ensin huomioon ja käyttämään. Ja sittenhän me aikuiset mennään perässä ja ihmetellään, että missä ne meidän lapset pyörii. No, terve, Rolli. Mitä tuosta twiitissä takana lukee? No hei, otetaan taas pikku luuppi. Espanjassa, jossa aloitetaan suomalaisten veronmaksajien tukemana 4-päiväisen työviikon kokeilu, keskimääräinen aikuisen ihmisen varallisuus on 60 000 enemmän kuin Suomessa. Eli Ivan Popolon twiitti siitä, että miten me ollaan Suomessa niin Itäblokin maiden tasolla varallisuudessa. Ja tämä on mun mielestä niin kuin tässä Asunnot Liven ja asuntomarkkinoiden ytimessä tämä aihe, kun mietitään sitä, että miten me pystytään Suomea, niin kuin hyvinvointivaltio Suomea rakentaa eteenpäin, niin on tärkeää ymmärtää se yksittäisten ihmisten varallisuus ja se, että annetaan ihmisten vaurastua. Nyt puhutaan, että Suomella menee hirveän hyvin. Ei mene. Suomalaisille ihmisillä ei mene hyvin. Se, että Suomen valtio verottaa Suomen kansalaisia täysin kohtuuttomasti tällä hetkellä, niin se tekee tämän kehityksen. Eli me pudotaan kohta näiden Itäblokin maiden alle ja siirrytään tänne niin kuin Venäjän punaiselle alueelle. Joo, matkustaminen on mukavaa, toihuu, mansikka. Velho kysyy, että mihin ajattelit, että asuntojen hinnat menee tulevina vuosina? No, mä uskon siis siihen, että normaali inflaatio ylitetään. Nythän tämä tilanne ei ole inflaatio, eli nyt me ollaan menossa kohti stagflaatiota, ja se, että taloutta korjataan
samoilla keinoilla, millä inflaatiota korjataan, eli muun muassa korkojen nostoilla, niin se pelkästään ruokkii stagflaatiota. Mutta mä uskon, että jos Helsinki, ja mä puhun aina Helsingistä, kun puhutaan asuntosijoittamisesta tai asuntojen hinnoista, niin toimin siis välittäjänä Helsingissä, niin sen takia puhun Helsingistä, niin Helsingissä uskon semmoiseen, että nyt ne ylihinnat, mitä maksettiin vuosina 2020-2021 asunnoista, niin ne puhalletaan nyt pois. Sori vaan, jos sä oot 2 vuotta sitten ostanut asuntos. Mutta me tullaan niin kuin syksystä, mä uskoisin, että jos otetaan syksystä, ja sikäli mun on se vielä toive siinä, että toi Ukrainan kriisin sota loppuisi. Sanotaan, kriisivyöhykkeenähän tulee olemaan alue jo pitkään, valitettavasti, mutta se, että sanotaan, että toi laajamittainen sota loppuisi, mä vähän perustan siihen mun oletuksen, että syksystä syksyyn, jos otetaan vertailu, niin me ollaan tuolla 1-2% kasvuluvuissa Helsingissä. Mikä mamma betalar, missä meillä on? Nouseeko Puistolassa asuntojen arvot vai laskevatko ne tällä hetkellä? Hei, mun pitää, mä lupasin ottaa mikäs pirun paikka se nyt oli? Mun täytyy ottaa ylös, mutta voisin pitää tuossa seuraavan asunnot liven. Voitaisiin ottaa vaikka maanantaina asunnot live, missä vertaillaan eri Helsingin kaupungin osien hintakehitystä. Mä toki uskallan Puistolasta sanoa sen verran, että Puistolassa asuntojen hinnat tulee nousemaan muuta Helsinkiä enemmän, koska täällä ei ole tilaa mihin rakentaa. Tämä on käytännössä siis vanhaa pientaloaluetta, ja jos sä haluat Puistolassa asua, tämä on aika haluttuakin asuinaluetta, niin sun on pakko ostaa se asunto, mikä tulee myyntiin. Ja täällä ei myynnissä hirveästi niin kuin asuntoja ole, ja se tulee nostamaan Puistolassa asuntojen hintaa. Mansikka kysyy, mistä tietää, minkä verran maksaa asunnosta. No kysy multa. Eli sehän tämän asunnot live-ohjelman ajatus on. Eli mä kerron täällä, mitä mistäkin asunnosta kannattaa maksaa. Eli jos heitätte oikotien tai etuoven kohdennumeroja, niin voidaan katsoa. Ja mä annan vähän kommenttia siitä, että kannattaako siitä asunnosta maksaa sellaista summaa, mitä pyydetään. Kehari-poliisi kysyy, onko asuntojen hinnat nousussa vai onko jo laskua havaittavissa, jos on, niin kuinka paljon? No mä oon jo nyt kuukauden puhunut, että Helsingissä niin 5% lasku, kun otetaan kaikki asunnot, siis uudet, vanhat, rivitalot, kerrostalot ja omakotitalot. Mä tykkään puhua tuommoisesta kokonaisluvusta, kun puhutaan niin kuin asuntojen hinnoista. Ja Helsingissä ollaan tuommoisessa 5% laskussa tällä hetkellä. Vuoden alusta, kun tarkastellaan. Some Mihails laittaa, että riittäisi, kun ei tarvitse tehdä kompromisseja kaikista arjen menoista. No joo, tähän vauraus-keskusteluun tulkaa vaan mukaan. Eli tämä on Asunnot Live ajankohtaisohjelma. Mä oon Markku Mutanen ja tänään puhutaan siitä vauraudesta. Ja täällä on puhuttu siitäkin, että Miten säästää? Heittäkää teidän säästövinkkejä. Nämä liittyy tähän aiheeseen. Ja itse asiassa mä väitän, että se säästövinkit ja se tyypillinen suomalainen tapa, että laitetaan kaikki rahat pankkitilille ja keitetään kahvitkin 2 kertaa samoista pavuista, niin se ei luo tätä vaurautta Suomeen. Ei luo myöskään ökykulttuuri, ökykuluttaminen, mutta se mun mielestä paras vinkki säästämiseen on se, että köyhän ei kannata ostaa halpaa. Eli silloin kun ostaa, niin ostaa laadukkaita tuotteita, laadukasta ruokaa, jne, jne. Velholta kysymys, tuleeko Suomeen lamaa lähivuosina? Tästähän siitä puhutaan. Nythän kehitys näyttää siltä, että Suomessa niin kuin, tavallisten ihmisten vauraus on huomattavassa laskussa ollut jo pidemmän aikaa. Ja se taas tarkoittaa sitä, että jos valtion tarvii myötä jossain vaiheessa kiristää, niin sitä kiristettävää verottamalla enemmän niin ei ole. OG laittaa. Mutanen vittuun sieltä toimistolta, että ollaan täällä venesatamassa venaamassa. Ei hätää, mä en ole toimistolla. Mutta okei, hei, jos ollaan veneilemään, me ollaan poikien kanssa tulossa kanssa, siis noiden mun poikien kanssa
tänään kellumaan Suomenlahdelle. Täytyy laittaa joku erikoislive, että ollaan tuolla yötä jossain kallioluodolla ja semmoinen seikkailu tulos tänään poikien kanssa. Mutta laita OK, mä oon aina valmis lähteä veneille, että kutsuu voi laittaa tulemaan. Löytyy saaristolaivurin lupakirjakin, niin voin lähteä kuskiksi, jos joskus haluatte. Ihan mielellään ajelen veneitä. Markus Hyytinen, terve, terve. Onko tämä aito Markus? Ei ole. Ainakaan seuraajamäärien mukaan, mutta jos oot, niin terve vaan. Ja, nostan Markus Hyytiselle, aidolle Markus Hyytiselle kyllä hattuu, että kaikki taiteilijat, ketkä luo omaa uraa tavalla tai toisella, niin ei muuta kuin kiekkoon päätyy ja kovaa perä. Dym laittaa, toi Puopolon käyttämä kartta on virheellinen. Hei, nyt tästä olisi kiva keskustella, Dym. Mikä tässä on virheellistä? Eli kartasta näkyy, että Suomi niin kuin Euroopan tasolla niin on Itäblokin maiden kanssa samalla tasolla köyhyydessä. Eli Suomessa toiset puolet löytyy nuo luvut, niin ihmisten vauraus, esimerkiksi jos nyt Espanjaan verrataan, niin keskimäärin suomalaiset ollaan 60 000 euroa köyhempiä kuin espanjalaiset kollegamme. Onko järkevää sijoittaa tällaisiin kiinteistöosakkeisiin hyvien osinkojen toivossa? Siis jos tarkoitetaan kiinteistöfirmoista ja pörssistä, niin en ota kantaa suoriin pörssisijoituksiin. Karua se on, kun verotetaan koko ajan enemmän, niin ihmisten ostovoima putoaa ja yritykset kuolee. Hyvä some Mihail laittaa, tämä on juuri se ydin, mistä tässä puhutaan. Mä yritän sitä, että mä en kaikkea höpötä täällä itse, vaan nimenomaan, että nämä tulee niin kuin ihmisten ymmärtämänä nämä asiat. Ja sehän tässä on just se pointti, että kun ihmisiä ja yrityksiä verotetaan entistä enemmän, niin ostovoima putoaa. Meidän kotimainen ostovoima, me ei pystytä ostamaan kaverit. Sä et pysty ostamaan multa hyvähintaista kiinteistövälityspalvelua. Ja se pudottaa taas sun asuntonsa arvoa, kun mä en ole myymässä sitä, vaan sen myy joku halvemmalla. Ja sitten taas, jos ajatellaan kansainvälistä kilpailukykyä, niin se, että suomalaiset firmat niin joutuu maksaa korkeita veroja, niin se tarkoittaa sitä, että suomalaiset firmat ei pysty, otetaan nyt esimerkiksi, investoimaan uusiin työvälineisiin, uusiin työkoneisiin, robotiikkaan, ja sitä kautta ei pystytä kilpailemaan taas sitten ulkomaisten kilpailijoiden kanssa. Hei, user, kiitti seuraamisesta. Olivia Mikaela, kiitti seuraamisesta. Some Mihailes, kiitti seuraamisesta. Ottakaa seurantaa ihmeessä. Ja käykää ottaa toi mun YouTube-tilikin. Mä oon kovasti koittanut sitä nostaa. Ja sieltä löytyy enemmän sitten noita mun asuntoesittelyitä ja pidempiä videoita. Ja tämä tuun muun muassa julkaisemaan sinne. On ollut niin hyviä katsojia tänään. Ja mukavaa keskustelua teidän kanssa suomalaisten vauraudesta ja varallisuudesta ylipäänsä. Eli jonkun verran sitten YouTubesta löytyy näitä mun asunnot livejäkin jälkilähetyksenä, jos haluatte niitä käydä kuuntelemassa. Tikunen kysyy, paljon yleensä Oulun seudulla saa 123 neliöisestä paritalosta. No tämä on ihan hyvä kysymys. Ouluun mä en kovin tarkasti tunne. Ja jos mun pitäisi Oulusta heittää, ja Oulukin vielä, mutta Tserevan mä tiedän, että se on hyvin laaja alue, että onko se siinä Tervasaaressa toi paritalo siinä rannassa, vai onko se sitten jossain teollisuusalueen takapihalla, niin vaikuttaa aika paljon siihen Oulun hintaan, mutta sanotaan nyt, että siitä saa 314 000. Hei, Ketku, kiitti seuraamisesta. Mä siis toimin tosiaan välittäjänä, välitän asuntoja Helsingissä, ja tunnen paremmin Helsingin tilanteen, ja jos haluat tuosta Tikunen enemmän tietoa, niin mä voin kohden numerolla katsoa siis, että mitä se kohde on syönyt ja arvioida sitä kautta sitä hintaa. Mutta noilla spekseillä mahdoton sanoa, mitä tarkkaa, mitä kannattaa maksaa.
Puopolo on suurin osa paskaa eikä suostu korjaamaan asioita. Oikea kartta, Solja Pistol, Twitter. Hei, mulla on kerrankin läppäri tässä valmiina, niin mä pääsen vähän tsekkaamaan, että mitä tuo tarkoittaa. Ottakaa ihmeessä kanava seurantaa. Mä koitin tätä TikTokin live-lähetystä saada toimimaan tuon mun striimausohjelman kautta, millä mä pystyisin näitä taustoikin vaihtamaan silleen hieman järkevämmin. Niin mutta ei vielä ole TikTokin virallista live-feedia itsellä käytössä, että pystyisin PC:ltä striimaamaan. Mamma Betalar, onko Puistolassa naapurit mutta mukavia? No meillä on ainakin mukavia naapureita. Ja mä, hei, noista naapuririidoista, pankaa mulle viesti, jos on jollain hyviä, mitä voisi julkaista tarinoita yleensä, mutta jostain syystä mä oon onneksi pystynyt ne välttämään. Mulla on ollut kauhean mukavia naapureita aina. Mä palaan kohta tuohon soljapistoliin, mä löysin sen täältä. OG laittaa säästövinkin. Turhat juoksevat kulut minimiin. Pistä jokaisesta palkasta osa tuottamaan ja osa puskuriin. No siinä on jo ihan hyvin, mutta me mennään sitten OG jo sinne vähän sijoittamisen puolelle nimenomaan, että osa tuottamaan. Siitä mä puhun nimenomaan. Se luo sitä varallisuutta. Ja se Suomessa, niin kun mä tein oman MBA-tutkielmani aikanaan siitä, että suomalaisten kasvuyrityksen haasteet saada yksityistä pääomaa. Ja siinä suurin johtopäätös, mihin myös yhtä lailla Etla ja monet muut tutkivat järjestöt on törmänneet, niin siihen, että Suomessa rahoituksen kannalta yksi isoimmista ongelmista on se, että meillä makaa 75 miljardia euroa pankkitileillä. Ja nyt jos ajatellaan, mä kärjistän vähän tarkoituksella, että inflaatio on noin 10%, niin se tarkoittaa sitä, että meidän suomalaisten varallisuudesta häviää joka vuosi 7,5 miljardia. Late laittaa, vaurauttaa velaton kämppä Eirassa, Porsche ja osinkoja sen verran, että ei tarvitse käydä duunissa. No joo, kyllä toikin vauraudelta kuulostaa. Mutta sitten se, että Suomi on vaurasti, sehän luo sen, että niitä osinkoja sitten tulee jatkossakin. Tuominen on lähes tänään terassille, mä oon lähes merelle. Katsotaan, me vedetään poikienkaan merirosvolippu salkoon ja käydään valtaamassa toi OG-vene. Viktor, terve terve, hyvää päivää. Vesa Metsola laittaa, niin siis eihän tämä ole vaikeaa. Suomessa höpistään aivan liikaa valtionvelasta, kyllä. Kutsi toi laittaa, hyvät kuulokkeet, meitsi samaa pakko seuraa. No kiitti, hei, kuulokkeet ratkaisi asian. Mutta joo, nämä on Sonyn kuulokkeet ja voin sanoa tosiaan, että nämä on ollut kaiken näköisiä kuulokkeita ollut ja nämä on pysynyt ensinnäkin päässä nyt tänne. On nämä mulla ollut kohta 1,5-2 vuotta ja toimii. Valkoinen putkisukka, kiitti seuraamisesta. Justusko, kiitti seuraamisesta. Kuka on päässyt mihin? Latella oli ihan hyvät vauraudesta. Tosi Porschesta mä oon kyllä eri mieltä, että Porsche ei ole vaurautta. Joo, se on Vesa Metsola just näin, että miksi mä tämän niin kuin nostin keskusteluun, niin se on juuri näin, kun Vesa Metsola sanoo. Eli Euroopan maissa asukkaat ovat varakkaampia ja valtiot velkaisempia. Ja loppupeleissä me maksetaan. Tässä on just se pointti. En osannut itse paremmin sanoa tai kirjoittaa. Mukava, helpompi lukea teidän kommentteja täältä. Ja niin, me maksetaan sitten muiden velat. Juuri näin. Onko Malmilla kalliita asunnot? No Malmin hintataso on kieltämättä ollut pikkasen nousussa ja Malmilla jonkun verran löytyy kalliita asuntoja ja sinnehän jatkuvasti myös rakennetaan lisää, mutta mä taas kyllä pidän niin kuin Malmista alueena hyvät kulkuyhteydet ja vielä kun siinä olisi toi lentokenttä vierestä,
Tykovuokko, moro moro, ai huomenta, mulle tää on kyllä jo päivää, tässä on lounas menossa just ja mestarimyyjä, niin kiitos, kiitos. Juhannus meni rauhallisesti, Vissylinjalla mentiin juhannus ja käytiin yksi venerlenkki tekemässä perheen kanssa ja Mikkelin markkinoilla ja no siinähän se sitten menikin, kyllä noin menee äkkiä, että me päästiin vasta keskiviikkona lähtemään ja piti sunnuntaina jo tulla takaisin. Mutta oikein mukava ja kelithän tässä on suosinut. Tuossa on pari liveä pitänyt pitää, kun ei ole mitään muuta aiheet keksinyt, niin kysynyt, että onko kuuma. Vaikuttaako maastokiinteistön hintaan esimerkiksi alamäki, ylämäki? Totta kai vaikuttaa, siis varmasti niin kuin maapohja. Jos asuntoa tai kiinteistöä, omakotitaloa, puhutaan nyt vaikka omakotitalosta kiinteistönä, rakentamista miettii, niin kyllä se, siis se maapohja, että tarviiko sinne paaluttaa. Me aikanaan esimerkiksi harkittiin noita stadin vuokratonttia, kun mietittiin omakotitalon hankkimista. Ja siellä oli kohteita, mihin käytännössä vuokra oli sama, mutta sitten toinen tontti oli hiekkamaalla, mihin käytännössä pystyisi alkaa rakentaa anturaa suoraan. Ja toinen tontti, sama vastaava vuokra, oli tuossa Haltialan pellolla, missä on 30 metriä savea, mihin joutui myyntiesitteenkin mukaan lyömään vähintään 30 metrisiä paaluja. Ja sitten kun tuommoisen paalutusoperaatio joutuu tekemään, niin siitä tulee äkkiä 50 tonnia lisää hintaa asunnolle, ja sitä asuntoa ei olla vielä edes päästy anturaa valamaan. Reaaliomaisuus pysyy paikallaan, kyllä. Lättyskii. Eilen oli lättyjä. OG laittaa, puolet suomalaisista varakkaista on rikkaita köyhiä, miljoona asunnot, mutta ei halua luopua, vaan jättää perijöille. Joo, tämä on siis OG, mä tunnistan tämän erittäin hyvin. Ja sitten yksi syy siihen, että miksi suomalaiset rikkaat köyhät, vai miten sen haluan sanoa, eli otetaan tuommoinen esimerkki, Kruunuhaassa neljössä yksin asuva mummo. Käytetään nyt ihan suoraan tämmöistä esimerkkiä, koska mulla on pari arviokäyntiinkin tehnyt semmoiseen asuntoon. Ja asunnon hinta on semmoinen 1,2 miljoonaa ja siinä asutaan sitten yksinään ja pienellä kansaneläkkeellä. Ja kansaneläke menee sitten oikeastaan sitten yhtiövastikkeeseen. Ja sitten ruokaakaan ei oikeastaan niin kuin hirveästi ole sitten varaa. Ja sitten kun miettii mummo pienempään muuttoa ja ajattelee, että no ostanpa Kruunuhaasta sitten tilavan yksiön tai pienen kaksion. Et muutan tuommoiseen 400-500 000 arvoiseen asuntoon. Tuosta nyt jää sitten 700 000 ylimääräistä sitten viimeisiksi vuodiksi pikku käyttörahaa. Ja sitten alkaa se pieni laskukone kilkuttaa päässä, mikä laskee, että 400 000 asunnosta, niin se varainsiirtovero on se 8 tonnia. Sitten tulee se, että en mä halua 8 tonnia maksaa hukkaa. Mä säästän sen 8 tonnia, koska 8 tonnia taas sitten niitä 500, tai otetaan 800 euroa yhtiövastikkeita, niin se on aika pitkä pötkö sitten putkeen. Ja tämä on yksi syy, mitä mä täällä TikTokissakin huutelin, että yksi keino vilkastuttaa asuntomarkkinaa ja saada asuntoja liikkumaan, mikä on meille toki oma lehmä ojassa asuntomyyjänä tärkeää, niin olisi tuo varainsiirtoveron poisto. Ja oma kanta tuohon verottamiseen, niin aina kun verotetaan pääomaa, mikä on niin kuin asuntohan ostetaan tuloilla, mistä te olette kerran jo maksanut verot, eli se on pääomaa, mikä on jo kertaalleen verotettu, niin aina kun verotetaan pääomaa, niin mun mielestä se on kommunismi. Ja tämä on yksi syy, minkä takia mä sanon sen suoraan, että varainsiirtovero. Ja ihan samalla lailla Suomessa ei onneksi ole pääomaveroa, vai onko se itse asiassa jo nykyään millin yli meneville pääomille, en edes muista, ei ole mun ongelma. Niin kaikki pääomaverot pitäisi poistaa, koska ne on kommunismia. Mulla oli siis sijoitusasuntoja, mä oon asuntosijoittaja entisiltä harrastuksilta ja oon mä vähän kaikenlaista pitkävedosta futureihin koittanut.
mutta tällä hetkellä rahat on kiinni tässä omassa asunnossa ja tässä kiinteistövälittäjän urassa. Passiivinen kysyy, montako asuntoa liikkuu kuukaudessa. No nyt tulee vähän hiljaisempi kuukausi taas ja 4 mulla on tavoite. Viime kuukaudessa ja sitä edellisessä mentiin vähän yli ja sitä edelliset oli vähän hiljaisempi ja nyt tuli vähän hiljaisempi kuukausi, kun se tekee aina sen, että jos käytiin tuossa kuun alussa tosiaan Lontoossa ja sitten pidettiin vähän juhannusta, niin sittenhän tämä kuukausi menikin jo. Eli se on vähän tässä alalla se, sanotaan, haasteet. Jos et ihan joka päivä tee duunia, niin sitten tulee niitä hiljaisia hetkiä. No tämä kysymys, että kannattaako ostaa ensiasunto tai ylipäänsä asunto nyt vai odottaa, niin mä vastaan tähän aina samalla lailla, että missä meinasit asua, jos et osta sitä asuntoa. Eli asunnon ostaminen on aina järkevää. Sitten se, että minkä hinnan sä maksat siitä asunnosta, se on sitten toinen juttu. Et tällä hetkellä varsinkin, niin kuin mä oon pari TikTokia tehnytkin aiheesta, niin tee tarjous. Eli älä anna sen onnen kulkea ohi, että ikinä ei sitä ylihintaa kannata ostaa, mutta jos sä oot nyt ensiasuntoa harkinnut ja sulla on niin kuin hyvältä sijainnilta asunto, missä sä haluat asua ja sä oot miettinyt, että sen asunnon, jos sun elämäntilanne muuttuu, niin sen voi myydä tai laittaa vuokralle ja sä näet, että sen asunnon arvo kasvaa. Josta asunto, totta hemmetissä. Ja sitten tää on yksi semmonen, siis tänään on varallisuusaiheena, niin se, että Suomessa mä väitän, että no Stadissa on niin rikkaita köyhiä, OG laittoi tämän rikas köyhä esimerkin tulemaan, mutta mä väitän, että suurin osa suomalaisista kuitenkin niin kuin asuu asunnossa, mikä on, miten mä sanoisin, se ei ole niin asumismukava kuin se voisi olla. Et suomalaiset ei panosta, hyvin harvoin panostaa siihen omaan elämään, omaan asumismukavuuteen, tämmöisiin asioihin, mitä pystyisi niinku saavuttamaan, no toki tekemällä enemmän töitä, tekemällä laadukkaammin töitä, mutta sitten myös sillä, että pystyisi ottamaan pidempiä lainoja ja mun mielestä niin kuin Ruotsin malli edelleenkin, vaikka Ruotsikista on vähän suitsimassa, niin se, että asuntolainat, miksi niiden pitäisi olla niin kuin 30-vuotisia tai 40-vuotisia tai 50-vuotisia. Tätä keskustelua mä herättäisin, koska se, että pankkien pitäisi enemmänkin pystyä ottaa siihen kantaa, että onko se siihen asuntoon sijoittaminen, siihen kohteeseen sijoittaminen järkevää. Jos se on, niin eikö pankki pystyisi lainottamaan sitä vaikka, että maksat nyt 50 kuukaudessa? Tai whatever, huomattavasti siis pienemmän summan kuin mitä se lyhennys 20 vuoden laina-ajalle esimerkiksi olisi. Miksi tämä asuntolainaa pitää lyhentää? No HB, Malmin asema ja ympäristö ei ole kyllä mukavaa nähtävää. No tästä ollaan täsmälleen samaa mieltä. HB tietää siis, mitä aluetta kutsutaan kusiputkeksi. Malmin asemalta siis löytyy semmoinen ylikulkutunneli, missä haisee kusi. Ja tämä on siis 2000-luvun asumista Helsingissä. Ja nyt puhutaan kovasti Malmin lentokentän rakentamisesta, mitä siis minä vastustan. Ja yksi peruste on siinä, että jos ja kun siis järkevää uudisrakentamista Helsinki tarvii, niin ensiksi pitäisi remontoida siis vanhat paikat kuntoon. Ja Malmin alueella se olisi nimenomaan se Malmin keskus, mistä pitäisi aloittaa ja räjäyttää se koko Malmin aseman alue ja rakentaa se uusiksi. Eli taas hyviä, mä en halua olla semmoinen, mikä aina valittaa kaikesta. Että nostetaan vaikka toi Triplan ja Pasilan keskuksen niin kuin alue hyväksi esimerkiksi, niin vastaavan rakennuskompleksin tekeminen Malmille olisi mun mielestä järkevä idea ennen kuin lähdetään rakentamaan sitten keskelle suota. Mutta joidenkin mielestähän sinne suon keskellekin rakentaminen sitten on järkevää. Mun äiti asuu Laitilassa, itse kesätöissä Laitilan vierasvoitusjuomatehtaalla. Hyvä mehuvissu siis kyseessä. No onpa kyllä tää TikTokki tavoittaa, tykkään kyllä siis granaattiomena vadelma, makunen vissy ja tässä tässä ei itse asiassa edes ole lisättyä sokeria, että mä koitan vähän niin kuin katsoa mitä syö ja juo ja tää on tämmönen hyvä kesäjuoma. Mitä mieltä tollainen
Alahva, mikä ihme Alahva? Perheenisä on Prideista. Ei mun mielestä siis, Pride tekee työtä tärkeän asian puolesta, mutta sitten otetaan nyt vaikka esimerkkinä se, että minkä takia kaupungintalo pitää vuorata Pride-lipuilla, niin taas siinä sitten en jää järkeä. Et sitten jos nyt Pride-viikkohan taitaa olla menossa, niin jos mitään festariviikkoa pidetään, niin pidetään ne niin kuin kaikki festarit samoilla säännöillä. Kiitti teet seuraamisesta. Mamma Betalalla raittaa, okei, perintöverolla menee valtiolle, joten onko se sulta pois? Mistäs me oltiin? Menikö mulla joku keskustelu ohi? Joo, siis eikä tässä ole OG ja muutkin, niin kysymys siitä, että eikö maksettaisi mielellään veroja. Mutta se, että kun se johtuu nyt siihen, että muissa maissa syystä tai kolmannesta, niin sitä vaurautta on päässyt syntymään myös niille ihmisille. Ja se taas sulla niitä mahdollisuuksia. Jos Suomestakin, niin kannattaa suhtautua muun muassa Suomen koulutusjärjestelmään kriittisesti. Tämä on mulle esimerkiksi tärkeä asia. Mulla on 3 poikaa, mistä 2 on tällä hetkellä ala-asteella, ja PISA-tiedostojen mukaan niin Suomi on pudonnut sinne pohjamutiin siinä koulutuksen tasossa, mitä meidän lapset saa. Niin millä perusteella, mistä mä maksan veroja? Mä tienaan ihan ok, ja mun vaimo tienaa ihan ok, niin me sanotaan, että niin, sit tulee se, että pitääkö kaikilla olla koulutus? Pitää. Mutta miksei me pystytä luomaan Suomessa tasokasta koulutusta meidän lapsille, koska se on kuitenkin se, mikä luo sitten kilpailukykyä ja millä me pystytään sitten tulevaisuudessa meidän lapset maksamaan myös ne meidän eläkkeet. Näinhän tämä homma pyörii. Mutta nyt syystä tai kolmannesta, niin samaan aikaan kun suomalaisten yksittäisten ihmisten vaurautta on ajettu alas ja jääty koko muun Euroopan tahdista ja pudottu siis tänne Baltian lukuihin, niin samaan aikaan luette PISA-vertailuista ja muista, missä taas sitten suomalaisen koulutusjärjestelmän taso on romahtanut. Niin mistä sitten näitä veroja niin kuin maksetaan? Vai Lunaan pitäisi sijoittaa koko omaisuus? Isabelle kiitti seuraamisesta, Jaana kiitti seuraamisesta. Outi-Maria kysyy, kerrotko tuosta asiasta, jos ostaa asunnon ja pistää vuokralle, onko voittoa kannattavaa? No sinällään Outi-Maria kiitti muuten seuraamisesta, niin tuohon on helppo vastata, että varmaan melkein maailman vanhimpia ammatteja, niin vuokrata asuntoja, eli on kannattavaa. Mutta niin kuin mikä tahansa niin kuin liiketoimi, niin sitä pitää osata tehdä. Et mä väitän, että nyt on Helsingissä esimerkiksi tuolla yksiöissä ja kaksiöissä käynyt sitä, että kun kaikella kunnioituksella naisten lehdet alkoi kirjoittamaan asuntosijoittamisesta, niin siinä vaiheessa mä myin kaikki sijoitukseni pois. Ja se on semmoinen klassinen merkki, että sen jälkeen asuntojen hinnat ja niiden sijoitusasuntojen hinnat lähtee laskemaan. Ja sehän on se myrkky, mikä taas sit sijoitusasunnoissa on se tiukin paikka, että jos se sun pääoma lähtee sulamaan. Eli sijoitusasuntoihin sijoittaminen ja niiden vuokraaminen on kannattavaa bisnestä, mutta siellä melkein se bisnes tehdään sillä ostohetkellä. Eli sun pitää ostaa järkevään hintaan se asunto. Moro Kaitsu. Ei liity aiheeseen, mutta kuinka monta pukupainia viikossa riittää hyvään kehitykseen? No joo, siis mä harrastan BJ:tä ja lukkopainia, valmennankin sillä puolella. Ja kyllä 3 kertaa viikossa, kun käyt painimassa laadukkaasti, niin kyllä sillä jo pitkälle pääsee. Sitten se, mitä itsekään ei ole oikein osannut tehdä, niin sitten sen harjoittelun jaksottaminen, niin se on aika tärkeää. Että itse tullut tehtyä liikaa sitä, että yhdessä vaiheessa painittiin se 5-6 päivää viikossa 2 treenit putkeen per päivä. Se ottaa aika koville.
tietyllä tavalla se sitten kehittääkin, ja tietyllä tavalla toki niin kuin jos kilpailuissa meinaa pärjätä, niin sitten se vaatii aika paljon töitä, mutta se on sitten vähän eri maailma. En ole sijoittanut Lunaan. Roiskuva Kananen laittaa, että köyhiä te olette kaikki. Jaa, no täällä on sitten ilmeisesti yksi rikas paikalla, no terve vaan. Oi vitsi, tässä puutuu paikatkin, kun tullut pidettyä aika pitkää liveä. Paljon meillä on ollut katsojia tällä kertaa? Hei, nyt on ollut tosi hyvä. 1166 ihmistä kattonut. Kiitos jo tässä vaiheessa paljon teille. Meidän pitäisi lähteä kohta Poitsunkaan ostaa eväitä. Meillä on tulossa tänään, lähdetään merelle vähän retkelle pikkupoikien kanssa. Tai toivottavasti ne ei kuule, kun ei noita 10-vuotiaita enää pikkupoikiksi saa kutsua, mutta tulee nenää. Lähdetään vähän merelle seilailemaan. Ja tarkoitus olisi vähän kierrellä noita Helsingin edustalla olevia saaria. Siellä on aika makeita paikkoja. Mulla on 11, 9 ja 4-vuotiaat. Tässä joutuu oikein miettimään, kun taas on muutamia syntymäpäiviäkin mennyt vauhdilla. Semmonen katras. Diy kysyy, miksei kannata ostaa kerrostaloasuntoa käteisellä. No, voithan sä yrittää ostaa kerrostaloasunnon käteisellä. Mä vähän veikkaan, että kukaan ei ota sitä käteistä vaan vastaan. Tai saattaa nyt jotain olla, mutta kyllä rahanpesusäännökset on nykyään aika tiukat. Et suosittelen viemään sen käteiskassin ensin pankkiin. Saatko sä kertoa poikien nimet? No en mä välttämättä poikien nimiä kertoa. Iivarita tunnette kaikki varmaan kuitenkin. Se on tullut muutamaa kertaa sanottu. Mut joo, en mä Sanna Marinin tyyli enempää. Jos mä itse lapsistani kerron, niin se niistä puhuminen nyt niin kuin salaisuus sinällään on. Tapio on itse asiassa kolmannen pojan nimi, ja täytyy nyt sitä vähän mainostaa. Mä en tiedä, oletteko te nähnyt tuon Juha Tapion mainoksen. Siis nuori poika, mikä laulaa siinä Juha Tapion mainoksessa, niin se on siis mun poika. Se löytyy täältä TikTokistakin Roope Acts nimellä, että Poitsu tosiaan pientä näyttelijäuraa aloittelee. Mitä eväitä ostatte? Hei, vinkkejä saa laittaa, että varmaan päivä maks 2 ollaan tuolla, että mitään kylmässä säilytettävää ei osteta, mutta tuommoinen selkeä makkara lihapiirakka, paljon hyvää juotavaa ja siinä se suurin piirtein sitten reissueväät onkin. Jotain herkkuja, niin kuin ei karkkiin, mutta jotain voisi keksiä, mikä olisi semmoinen niin kuin vähän spesiaali herkku. Tietyllä tavalla niin kuin, ei ole kaljareissu, mä oon noiden pikkupoikien kanssa retkillä. Ja ei tule nykyään oikein kaljaa juotua muutenkaan. Nahka mansikka. No mansikat hei on kyllä kova juttu. Mansikoit täytyykin ottaa. Puristettavat smoothiet. No ne on ihan jees ja karjalapiirakoit varmaan tulee. Mutta siis lihissä on jotakin, että mä en hirveästi noita vehnäsiä syö itse. Mutta jotenkin tiedättekö sitä aamupalaksi, kun paistelee siihen vähän pekonia tuonne lihapiirakan sisään. Ja sitten siihen mustaa kahvia semmoisesta isosta kupista, niin ai et, on jotenkin hyvä aamupala. Vähän kananmunaa vielä siihen, että tekee semmoisen niin kunnon turbolihiksen. Niin on kyllä hyvä. Onko poliisi? En ole poliisi. Mä oon itse asiassa, joku kysyi noista politiikkojutuista, niin
kutsuttiin tuommoisen poliisin neuvottelukuntaan, eli Stadin poliisin neuvottelukunnassa, mä oon kyllä jäsenenä, mutta en muulla lailla ole poliisi, ja tuohon neuvottelukuntaan taas ei myöskään saa kuulua, jos on poliisi. Paniineen, nekin on valmiita. Joo, noi pikkupullat, ne on kyllä kaikkein suosikkein, mutta mä yritän niin kuin jotain, että meillä on jo niin kuin croissantit ja sitten noi lihikset vähän niin kuin aamupalalla tuommoista vehnää, mutta jotain niin kuin muut. Mansikat tuli täältä, että se oli hyvä vinkki. Mansikat menee aina ja ne on hyvin herkkuja ja terveellisiäkin vielä. Mitä kustannuksia, kun ostaa asunnon kerrostalosta? No tietenkin se asunnon hinta tulee kustannuksena, jos sitä nyt kustannukseksi voi laskoa. Mutta yksi semmoinen, mistä älkää yllättykö, niin on kiinteistövero. Eli kiinteistöverohan on aina maksettava, jos et ole ensiasunnon ostaja. Eli se on varmaan semmoinen kustannus, mikä kannattaa huomioida, kun kerrostaloasunnon ostaa. No joo, me mennään Lidlis kohta käymään, että jos siinä sattuu olemaan se myyjä siinä ulkona, niin ostetaan siltä myyjältä mansikat mukaan. Kotimaisia totta kai, aina kun järkevästi on mahdollista. Mikä huudatus? Mistä me nyt puhutaan huudatuksesta? Mansikka laittaa, että tykkää asua kerrostalossa. Siellä on jotenkin turvallisempaa kuin jossain rivarissa maan tasalla. No joo, turvallisuusasioihin. Mä haluan sanoa kyllä vaan näin, että onneksi Suomi on turvallinen maa. Että kyllä Suomessa niin kuin käytännössä on järkevää tai turvallista asua ihan missä vaan. Hei Finland Turri, kiitti ruususta. Moro Visa Jomakka. Meidän perheessä 7 lasta ja 1 kuukausi oli 2 000 ruokalasku. No se on kyllä aika paljon. Sitten on kyllä syötykin jo hyvin. Stadi pubi laittaa, että Helsingin yöelämä on vaarallisempi kuin Amsterdamin. No, mä oon aikanaan kyllä sen verran paljon Helsingin yöelämää nähnyt ja Amsterdamin yöelämää. Oikeastaan mä sanon näin, että mä väitän, että ei ole eroja. Että kyllä mä sanon niin, että se on ihan susta kiinni. Että miten vaarallista se yöelämä missäkin on. Sinällä ole, että onko se Helsingissä, Amsterdamissa vai Fortaleisessa, niin ei sillä hirveästi ole niin kuin väliä sillä kaupungilla. Et sotatoimialueet ja muut on niin kuin erikseen, mutta kyllä se siitä susta itsestäsi on kiinni, että minkä kaupungin yöelämä on vaarallista. Ostaa asunnon pitää huudattaa, siis pitää huudattaa. No nyt on userilta aika raju kommentti. Onneksi ei kohta ole varaa ajaa töihin. Moni täällä on sanonut, että pitää valita ruoka tai bensa. No siis toi asiahan nyt ei ole noin, että sitten jos ei sulla oikeasti varaa mukamas ajaa töihin, niin harkitse sitten ensimmäiseksi sitä työpaikan vaihtoa. Lähdetään nyt siitä liikkeelle. Mä vähän sori kärjistän taas, mutta se, eihän se niin mene. Sitten kyllä se myös työn, ja tässä on enemmän se siis
työnantajan vastuu myös se, että työnantajan pitää kyllä pystyä maksamaan semmoista palkkaa, että sillä tulee toimeen. Mutta tämä liittyy hyvin tähän kokonaisuuteen. Sitten jos työnantajaakin verotetaan kohtuuttomasti, yksi verotuksen osahan on myös ne työntekijämaksut ja työeläkemaksut, mitä työnantajat maksaa. Ne monesti unohtuu sitten meiltä palkansaajilta. Niin ne on maksettu sieltä sun palkasta ja ne monesti on jopa 50% siitä palkasta. Eli jos sä tienaat 2 000 ennen veroja, eli bruttopalkkaa, niin sun työnantaja joutuu maksaa siitä 3 000. 1 000 menee valtiolle ja 2 000 tulee sun palkalle ja siitä 2 000 sä maksat vielä verot. Eli se kannattaa muistaa siinä kokonaisverotuksessa, mikä sitten johtaa tähän, että me ollaan tosiaan vauraudessani tuolla Itäblokin tasalla. Joo, user, siis sun kohdalta niin en mä voi mitään muuta sanoa kuin, että hyvä, että siis mene eteenpäin. Sitten Suomen kannalta tämä on niin kuin tosi paskamainen kehitys, että niin kuin jengi lähtee ulkomaille reissutöihin. Mutta niinhän siis, jos katsotte tätä, niin tämä johtaa siihen, että jos me ollaan Euroopan köyhimpiä maita, kun tarkastellaan niin kuin yksittäisten ihmisten vaurautta, niin siihen johtaa se, että tässä maassa isolla tasolla niin ihmisten ei anneta vaurastua. On liian korkeat bensan hinnat, liian korkeat verotukset, jne. Ja se johtaa valitettavasti siihen, että ihmiset sitten lähtee, ne ketkä haluaa töitä tehdä, lähtee pois Suomesta maihin, missä sitten voi vaurastua. Ja niitä siis riittää tästä, kun mä menen vähän pois tieltä, niin koko toi läntinen Eurooppa on sitten niitä Suomea vauraampia maita täynnä, mihin kyllä sitten työntekijät varmasti kelpaa. Itä-Ukrainan kansanäänestys liitti Idän-Venäjään. No ei nyt mennä, terve vaan toisin ajattelija, mutta ei näihin sotajuttuihin sen enempää tai sen tarkemmin. Stadis Nadipupi laittaa, että kannattaa Keski-Eurooppaan lähteä, jos mahdollista. Mulla on pari tuttua muuttanut Sveitsiin ja pari tuttua on myös tullut takaisin Sveitsistä. Ja kyllä mä itse tykkään niin kuin Suomessa maana, että tässä on puolensa, mutta sen takia nyt vähän haluan näistä asioista puhua, että herätellään keskustelua, että vietä Suomea johonkin muuhun suuntaan kuin tänne idän punaiseen suuntaan. Tämä vauraus on yksi asia, mikä myös lyö sitä turvallisuutta. Et jos Suomi on tosi köyhä maa, niin siinä äkkiä käy niin, että me pudotaan tuonne idän syliin. Mutta jos Suomi on vauras maa, niin se omalla osallaan vetää Suomeen myös sitten tänne Länsi-Euroopan suuntaan. Ja samahan se on niinku työntekijöissäkin. Että haetaanko me ne työntekijät mieluummin Ruotsista vai Venäjältä? Miettikääpä sitä. Ruotsihan se on nimenomaan toiminut. Toisaalta Ruotsi on Suomesta kupannut aika hyvin työntekijät sitten Ruotsin puolelle, mutta meillä kun vaihtarit on niin kuin Ruotsi tai Venäjä, niin mitäs luulette, että jos Suomessa palkat, eli se vauraus on pienempää kuin Ruotsissa, niin tullaanko Ruotsista Suomeen töihin vai käykö toisinpäin? Tähän on hyvä esimerkki esimerkiksi se, että Sveitsissähän ei ole omaa lääkärikoulutusta ollenkaan. Miettikää, niitä sveitsiläistä ei tarvitse käyttää rahaa lääkäreiden kouluttamiseen. Ne maksaa vaan lääkäreille yksinkertaisesti isompaa palkkaa kuin naapurivaltiot. Ja sitä kautta ne saa niinku koulutettua työvoimaa, korkeasti koulutettua työvoimaa muuttamaan omaan maahan. Tämä niinku ehkä tämmöisenä äärimmäisenä esimerkkinä, miten Sveitsi on sitten kilpailussa pärjännyt. Ja me Suomessa nyt on vähän meno väärää suuntaa. Mä oon 43-vuotias. Joo, Mikki, 120 kilsaa työmatka. No toi on siis, mä oon puhunut työmatkoista ja siitä asumisesta. Tässä asunnot liven ehkä ytimessä ja tosi paljon kysytty sitä, että mitä asioita kannattaa huomioida asuntoa ostaessa, niin nyt sä et ole Mikki sit kuunnellut, että siitä sijainnista, asunnon sijainnista on puhuttu, että kyllä se liikkeelle, että sitten sä asut kohtuullisen etäisyyden päässä siitä omasta työpaikasta tai missä se oma elämä on. Että toi niin kuin ajallisesti, niin jos et hirveästi ylinopeuttaa ajan, niin 2 tuntia menee sitten päivässä työmatkaan, niin on sekin aika raju. Suomi ilmoittaa verotiedot Ruotsiin, jos saa voittoja. Okei.
Snadistadipubi laittaa, itse on asunut Saksassa ja Hollannissa ja ne on mielestäni paremmin toimivia maita kuin Suomi. No siltä se, oliko sinulla Snadistadipubi, niin millainen terveydenhuolto sulla oli Hollannissa? Mä oon jonkun verran sitä tutkinut, Hollannin terveydenhuoltojärjestelmää ja TX Ranger, onko lääkiksi? Tämä on siis ihan Helsingin Sanomista luettu toi, mitä mä tuossa kerroin, että mistä lääkärit Sveitsiin tulee. Et voi, mä en tiedä tarkemmin. Katsotaan, mitä Google meille kertoo. Kinastellaan vähän tuosta. Mä voin sanoa täällä, että Sveitsissä ei ole lääkiksiä. Jos asut Ruotsissa ja tuloja Suomessa ja joudut maksamaan verot Ruotsiin. Niin, no eikö sä asuin maahan yleensä makseta ne verot? Mamma Betalar laittaa, itse olen ammattimainen urheiluvedon lyöjä. Ja ei tarvii maksaa tuloveroja. Miksei? No okei, mä joudun vähän ottaa takaisin tuossa lääkäriasiassa se uutinen, mitä tuossa siteerasin, että Sveitsissä ei ole lääkiksiä, ei pidä paikkaansa. Sveitsissä on lääkiksiä, mutta ne kouluttaa huomattavasti vähemmän lääkäreitä kuin mitä Sveitsin tarve on saada uusia lääkäreitä. Eli tavallaan se puute siitä, että mitä oma koulutusjärjestelmä tuottaa, niin korvataan sillä, että tuodaan ulkomailta lääkäreitä sitten työvoimaksi. Suomessahan tämä ei toimi. Mikko Lehtonen laittaa, että tunnin työmatka on mulle sopiva suuntaansa. No, en ala tietenkään kinastelemaan makuasioista, mutta jos ajatellaan, no mulla on sen verran tämä työ liikkuva, että mä aika lailla valitsen sen oman työpaikkani ja hyvin harvoin paljon kulutan aikaa työmatkoihin. Mutta tavallaan itse taas sitten, jos sitä työpäivää tarvii nollata, niin mä mielellään käytän sen tunnin päivästä sitten tuolla salilla aikaa. Mutta jokainen toki tavallaan. No et sä sitten Stadistadipubi oikeastaan edes asunut toisessa maassa, jos Suomen vakuutus on hoitanut sun sairaalakäynnitkin. Mutta hei, tämä Mamma Betalar OK, tämä on ihan OK lainsäädäntö, koska et sä taida saada vähentääkään sitten kuluja, mitä sulla on mennyt sitten sen rahan hankkimiseen. Mutta kryptojen verotuksesta puhutaan paljon. Ja tämä niinku osaltaan, niin tämä on vähän kuuma peruna. Kryptoista Suomen valtio keräsi 400 miljoonaa euroa veroja viime vuonna, mutta mä melkein sanoisin, että kryptovaluuttoja, niin ne ensinnäkin ne pitäisi luokitella uhkapeleiksi, niihin liittyvä sijoitustoiminta, sillä pitäisi olla samat lainsäädännöt kuin taas sitten noilla kasinoilla tai vastaavilla. T.
teet Suomessa työt, verot maksetaan Ruotsiin, no, mutta jos sä asut Ruotsissa ja käytät Ruotsin myös noita palveluita, niin silloinhan se on ihan ymmärrettävää, että verot maksetaan Ruotsiin. Työnantajahan kuitenkin maksaa jo sit työnantajamaksut Suomeen. No joo, stadi snadi pubi, niin voidaan toi nyt asumiseksi laskea, mutta mä nyt ajattelin, että tavallaan silloin asumista on sitten, kun käyttää paikallisen maan terveydenhuoltoon ja tavallaan muuttaa siihen maahan. User kysyy, sanotko, että onko fiksua muuttaa Suomesta esimerkiksi Saksaan, Espanjaan töitä varten vai pitäisikö pysyä? Siis se, että lähtökohtaisesti pitäisi Suomesta päästä johonkin, niin mun mielestä siinä ei niin kuin ole mitään fiksua. Mutta se, että aina uuden oppiminen ja matkustaminen, niin sille mä peukutan. Ja tuossa oli siis se keskustelu aiheesta, missä jollain oli pitkä työmatka ja niin huono palkka, tai sanotaan heikko palkka, huonoa palkkaa ei ole, niin pieni palkka, että palkka ei riittänyt työmatkakuluihin. Jos tämmöinen tilanne muodostuu, niin kyllä mä semmoisessa tilanteessa suosittelen katselemaan niin kuin yksilötasolla niin työpaikkoja muualtakin. Ja jos muualta ei löydy kuin ulkomailta, niin sittenhän se tarkoittaa sitä ulkomaille muuttoa. Ja se on just tätä keskustelua sitten, minkä takia Suomessa varallisuus pienenee ihmisillä, niin ihmiset muuttaa maihin, missä maksetaan parempaa palkkaa. Kauhean yksinkertaista. No toi Mamma Betalar, jännä kato, en tiedä itse, en ole uhkapelien ammattilainen, mutta... Ja rahat tulee pankkitilille. No pankkitilille, siis ne tulee silloin, siis rahat sun pankkitilille, kun sä kotiutat joltain eurooppalaiselta kasinolta voittoja sun pankkitilille ilmeisesti, eiks niin? Miksi Espanja ja Italia jakaa olympiaurheilijoille enemmän rahaa kuin suomalaiset urheilijat saavat? Mutta on tätä samaa keskustelua. Espanjassa ja Italiassa varmaan arvostetaan urheilijoita enemmän kuin Suomessa. Et se, no, Suomessa vielä on pitkä monella alalla tai monessa lajissa niin kuin matka siihen, että ymmärrettäisiin se, niin kuin se show business ja se, että niin kuin oikeasti arvostettaisiin ammattiurheilua. Et kyllä Suomessa vielä se on niin syvällä se mentaliteetti, että joku urheilu olisi niin kuin joku urheilu olisi niin kuin oikeasti semmoinen niin kuin kansan silmissä niin kuin arvostettua ja millä pystyisi niin kuin, mitä pystyisi tekemään niin kuin elämäntyönä. Että se nähdään, että Suomessa se keihäänheittäjä, kuka voittaa maailmanmestaruuden, niin se saa saada pihtiputalta tai jostain hemmetin Perniästä niin omakotitalo tontin. Ja siinä on niin kuin semmoinen sitten sen Suomen huippu-urheilija niin suurin suurin palkinto, mitä saadaan. Ja sitten kaikki muu urheilu, niin kun niitä nähdään, että jos et sä NHL:ään pääse, niin et sä ole oikea ammattilainen. Ja tämä on vähän niin kuin Suomessa tavallaan se huippu-urheilu pitäisi viedä uudelle tasolle, mutta sitten tämä vaan ihan, no HJK on mestareiden liigaa, käykää kokeilemassa. Koitin etsiä, nyt HJK aloittaa mestareiden liigan karsinnat ja koitin käydä etsimässä lippuja. Ensinnäkin googlettamalla, että mä löysin sen lippukaupan, niin siihen meni kahden sivun selailu. Et jos Googlessa HJK mestareiden liiga liput hakusanalla, Googlesta ei löydy niin kuin ensimmäisenä tuloksena sitä lipun ostolinkkiä, niin hei HJK, come on. Ehkä teillä on se stadioni täynnä, ehkä ei. Mutta se, että tuommoisesta niin kuin Suomen kesän suurimmasta pelistä, suomalaisen urheilujoukkueen suurimmasta, kesän tämän hetken suurimmasta pelistä, ei, sitä lippua ei löydy Googlesta helpolla haulla, niin onhan se nyt järkyttävää. Ja sitten niillä on semmoinen oma lippukauppa. Siellä joutui 2 vai 3 kertaa klikkaamaan ennen kuin mä pääsin siihen kohtaan, mistä mä sain aloittaa sen lipun oston.
Sitten kun mä aloitin sen lipun oston, niin mä menin väärälle sivulle, kun mä en halunnutkaan sinne paikkoja, niin mä klikkasin takaisinpäin, niin se koko sivu katosi, siis se sulki sen koko välilehden. En ostanut lippuja. Että HJK:lle vaan terveisiä. Varmaan on stadioni täynnä. Joo, tohon poika, samaa salaattia popsin. On ollut niin hyvää keskustelua, että tämä nyt on vähän kestänyt tämä lounas tänään, mutta tämä on no, on vähän opiskellutkin ja TikTokissa tärkeä se, että mä haluan ottaa teijät huomioon. Ja silloin kun mä pidän liveä, niin mä keskityn niin kuin 99% teihin, koska se on se, niin kuin, että syntyy sitä interaktioa ja se nyt näkyy tuolla seuraajamäärissäkin, että 52 ihmistä katsoo tällä hetkellä yhtä aikaa tätä ja meillä on 1800 ihmistä katsonut tätä lähetystä tähän mennessä, niin kiitos siitä. Ja tämä on mulle tosi tärkeä, koska tämä Asunnot Live on siis mun ajankohtaisohjelma asunnoista. Ja mä oon siis Markku Mutanen ja minä välitän. Eli myyn asuntoja Helsingissä ja tätä kautta mä teen näkyvyyttä ja itseeni tutuksi asuntokauppiaana Helsingissä. Ja pääsen, nyt on varmaan puoli tuntia, kun viimeksi on tämän oman mainokseni vetänyt tähän väliin, että oletko harkinnut asuntosi myyntiä? Joo, Varliik Pro, moro moro, sori, että kesti vähän vastata, mutta joo, käydään tässä Ivan Popolonkin kuvaa tuosta läpi ja keskustellaan suomalaisten vauraudesta. Mitä on vauraus ja minkä takia suomalaisessa ihmiset on 60 000 köyhempiä keskimäärin kuin meidän espanjalaiset kollegat? ZDVK laittaa, mutta jos Espanjalla ja Italialla on rahaongelmia enemmän kuin Suomella, niin miten ne voi jakaa urheilijoille enemmän? No se on just tätä. Ihan sama. Tämä näkyy niin kuin tavallisissa ihmisissä. Eli Espanjassa tavallisilla ihmisillä on 60 tonnia keskimäärin enemmän omaisuutta kuin Suomessa. Ja niillä on rahaongelmia Espanjan valtiolla sen takia, että siellä on vauraita ihmisiä. Suomessa on toisinpäin. Suomessa ihmiset on verotettu köyhiksi jo, jotta valtio on mukaan paremmin toimeen tuleva. Mutta mun mielestä ainakin Suomessa pitäisi enemmän keskittyä siihen meidän yksittäisten ihmisten asiaan ja meidän yksittäisten ihmisten hyvinvointiin, ei siihen, että meidän ministerit esittää tuolla, että Suomella menee hyvin ja esittää, kuinka hyvin he ovat tehneet töitä, kun he eivät ole tehneet hyvin töitä. Miten sijoittaisit, jos olisi 60 tonnia löysää tiliä tällä hetkellä? No mä ostaisin asunnon ja käyttäisin siis vipuna. Asunnon Helsingistä. Varlik Pro laittaa, että eikö nyt ole huono hetki ostaa asuntoa. Ja tästä ollaan puhuttu. Mun mielestä tämä, mä ollaan vähän pikkuhiljaa lopettaneet tätä lähetystä, mutta Asunnot Liven ehkä ydin on just tämä, että koska kannattaa ostaa asuntoja, mistä kannattaa ostaa asuntoja, missä asuntomarkkina menee. Ja otetaan tässä vähän luuppia tähän, niin aina on hyvä hetki ostaa asunto. Eli asuntojen hinnat tulee nousemaan. Ei välttämättä syksyksi, ei välttämättä ensi vuoden, mutta asuntojen hinnat tulee nousemaan. Ja pointti on siinä, että jossainhan sunkin on asuttava. Eli ensinnäkin se asunnon ostaminen on aina kannattavaa, kun se parantaa sun omaa elintasoa. Eiks niin? Sitten se, missä on se, tämän kysymyksen ydin on se, että millä hinnalla se asunto kannattaa ostaa. Se on sitten se toinen asia. Eli se sun on pitää niin kuin itse miettiä, eli mitä sä maksat siitä asunnosta nyt. Eli ne asuntojen hinnat, mitä siellä on etuovalla tai oikotiellä, niin nehän ei ole millään lailla ohjevähittäishintoja. Eli kun sä meet sinne Lidliin, ja siellä Lidlin maito maksaa euron purkki, niin sä et voi mennä tinkaamaan siihen kassalle, että mä maksan tästä 80 senttiä. Mutta asunnosta sä voit tingata. Eli asunnon ostaminen
hyvään hintaan on tälläkin hetkellä viisas päätös. Voitko aloittaa podcastin? No tämä podcasti on paljon kysytty, näitä mä laitan sitten YouTubeen jatkossakin, niin mikä ettei podcasti olisi, mutta missä mun pitäisi pitää sitä podcastia? Tavallaanhan tämä Asunnot Liveni, tämän ajatus ja idea on nimenomaan siinä, että mä teen lyhyttä keskusteluohjelmaa ja sitten hei niitä vieraita, mulla piti olla tänäänkin vieras, mutta yksi vieras oli kuulemma tullut eilen kipeäksi ja ei sitten päässyt tänään nauhalle. Mutta maanantainahan meillä oli Mipatekilta toi kattoasiantuntija Tuomo Latvakokko kertomassa katoista. Ja tämähän on nimenomaan mun mielestä se podcastien suola, että mä en ole täällä pelkästään puhumassa, vaan pääsee keskustelemaan erilaisista aiheista, mielellään toki teidän kanssa, mutta sitten sen lisäksi vielä erilaisten vaihtuvien asiantuntijoiden kanssa. Ja hei, jos te haluatte jeesaa, niin heittäkää tuo kommentteja muillekin TikTok-tyypeille siitä, että tulisi keskustelemaan mun kanssa Asunnot Liveen. Tämä jahka mä nyt tuossa Espanjan reissuun pääsen joskus lähtemään, niin täytyy käydä haastattelemassa vähän bitcoineista tätä Espanjan kaveria, millä on vähän siistimpi hiusluukki kuin mulla. OnlyFans. Tätäkin on välillä kysytty. Mä vielä ekaa kertaa, kun kysyttiin, mä en tiennyt, mikä toi OFA on. Kun tää on perheohjelma, niin mä en voi sanoa, että tuli tutustuttua OnlyFansiin. Sanotaan nyt, että selvitin, että mikä juttu se on. Joo. Mutta hei, tänään oli hieno Asunnot Live. Mä alan tuossa pikkuhiljaa lopettelemaan, mutta kyllä mä pidän huolta tuossa. Mulla on toi laskuri pyörimässä. Ja 1934 katsojaa tällä hetkellä. Et kyllä toi 2000 rikotaan tänään. Ja kyllä tää alkaa, mä en tietääks kukaan paljon se, mistä tää mun ajatus tämmöistä Asunnot Live ajankohtaisohjelman pitoon lähti. Niin sehän lähti tuosta Ostos TV:stä. Eli päivisin, niin ainakin silloin, jos jotkut muistaa, kun oli vielä ne televisiot, ja televisiosta sitten tuli sitä ohjelmaa, mitä tuli tiettyinä kelloaikoina, ja sä et oikein voinut valita sitten sitä, tai sit sun piti katsoa VHS-kasetteja. Ja sit jos se päivällä kaikki VHS:t oli katsottu, niin sit me katsottiin Ostos TV:tä. Ja tää on se, niinku se ajatus, mikä mulla oli tähän, eli tämmönen Ostos TV:n kilpailija, eli mukavaa, rauhallista, lepposaa keskustelua päivällä ja välillä myydään vähän asuntoja. Poit sun puhelin hukassa, niin se soittaa. Täällä on sun puhelimessa, Karlo. Ole hyvä. Ihana tää, että kun puhelin on hukassa, niin Family Linkillä sit soitetaan ja etsitään niitä. Mihinkäs mä nyt jäinkään? Vielä ei ole 2000 katsojaa täydä, mutta kyllä me sen venataan. Mä kerkeen vielä pari kysymystä ottaa, että jos joku asuntoaiheinen kysymys vielä löytyisi tähän loppuun, niin HSS Bull, kiitti seuraamisesta. Mutta kyllä joo, tämän viikon selkeästi voittaa jopa tuon Mipatekin erikoisjakson. Niin 2000 seuraajaa ja tällä lähetyksellä ja 20 uutta seuraajaa vielä sitten tilille. Nämä on kyllä hyviä määriä. Täytyy kiittää teitä siitä. Sitten hei, mielellään ideoit lisää, eli heittäkää ihmeessä kommenttia, että jos te haluatte kuulla jotain aiheita asunnoista, asumisesta tai ylipäänsä vaurastumisesta. Nämä liittyy aika paljon siihen, että mihin kannattaa sijoittaa ja mitä kannattaa tehdä. Ja
Moi Susanna, Susanna. Kiitti user seuraamisesta. Moro, Valtteri Lahtinen. Mitäs viikonloppusuunnitelmia porukalla? Just kattelee, että kunhan ne ukkosrintamat ei nyt iskisi tänne Helsingin seudulle ainakaan. Ollaan tuossa lähes poikeakaan veneilemään. Ja kyllä tämä Helsingin niinku edustan rannat, niin ai että on hienoja paikkoja. Voittaa Kreikan saariston mennen tulle. Kiitti Valtteri Lahtinen seuraamisesta. Mut joo, tämmönen lähetys. Ja tossa oli, eli tää oli Asunnot Live tältä viikolta tässä. Mulla on muutama 3 näyttöä sunnuntaina. Tervetuloa näytölle katsomaan. Mitäköhän mulla on sunnuntaina ohjelmassa? Ainakin on toi Malmilta iso kivitalo, 204 kivitalo Malmilta. Et jos sua iso perheasunto Helsingistä kiinnostaa, niin semmonen olisi nyt kaupan. Hyväkuntoinen 90-luvulla rakennettu kivitalo, mitä on 2015 vuodesta eteenpäin ja muutenkin pidetty yllä ja 2015 tehty keittiöremontti ja laajempi remontti sitten tuohon olohuonetiloihin, missä on muun muassa tammilattiani vaalennettu ja muutenkin tehty 2000-luvun tyylilläni pinnat ja 2020 remontoitu saunaosasto kyseisessä asunnossa. Ton näyttö olisi sunnuntaina. Sitten Tulvaniityn polulta Veräjämäestä löytyy kaksio siinä Pikkukosken uimarannan vieressä sinne näytölle. Ja sitten hei, Helsingin kuudenneksi kallein, ei ollut edes kallein yksiö viimeisenä mulla näytössä tuossa Talissa. Eli yksiö 500 000 €. Jos etsit semmoista simppeliä poikamiesboksia Helsingistä, niin tuossa on kustannustehokkaaseen 500 000 € hintaan, niin olisi sitten yksiö kaupan. Sunnuntaina vaan näytölle. Nähdään näytöllä. Ja jos olet hei harkinnut asuntosmyyntiä, niin ota yhteyttä. Minä välitän. Tämä oli Asunnot Live tältä päivältä ja mä oon Markku Mutanen ja seuraava Asunnot Live sitten maanantaina ja sunnuntaina varmaan nähdään näytöllä. Nyt ei muuta kuin moi moi, kiitos tämänpäiväisestä ja hyvää viikonloppua kaikille. Moi moi!